Ja tähän me nyt tarvitaan siis tämä hieno levy. Näin. Sitten johto, jossa on USB ja tämä USB. Mikä tää on? Tää mikropää. Ja sitten tietokone. Tämähän toimii näin. Täällä on eri liitännät, niin se laitetaan tänne. Tämä ja tämä ja naps. Toinen, mikä liitetään, on tämä. Nyt se oli täällä. Kumminpäin. Noniin, heti meni pilalle. Jolloin syttyy valo. No niin, ja seuraavaksi sitten me tehdään tommonen koko ajan jatkuva valoanimaatio tuohon meidän mikrokontrollerille, joka ohjelmoidaan tällä MakeCode-ohjelmalla. Ja tuolta saa vaihdettua sitten noita ton animaation niin kuin näköä ja sitten kuinka pitkään se pyörii aina kerralla. Ja tuolta saa sitten noista valikoista valittua tähän monenlaisia ohjelmoitavia asioita, kuten ääntä tai sitten toi voi tehdä erilaisia toimintoja esimerkiksi pimeässä tai valossa tai näin. Ja nyt me ohjelmoidaan tähän myös tommonen toinen valoanimaatio, aina kun tämä meidän kontrolleri havaitsee voimakkaan äänen, niin se vaihtaa animaatiota. Ja sitten kun näissä on nämä ohjelmoinnit, me saadaan sellaiset kuin me halutaan. Sen jälkeen me ladataan toi tiedosto ja laitetaan toi tiedosto tonne kontrollerin levylle, missä on sen muisti. Ja sitten painetaan sitä reset-nappulaa, joka on tuossa mikrokontrollerin keskellä, jolloin toi meidän tietokone havaitsee sitten sen siellä olevan muistin ja lisätään se sitten sinne oikeaan paikkaan, niin tää meidän kontrolleri toimii niin kuin me halutaan. Ei tarvitse olla. Sillä kestää näin.